Hei, Smoke! Ah, CJ. Mietinkin, milloin ilman tosit paikalle. Mistä teisit, että se oli minä? Mä tein, että vanha kamuni CJ tulis luokseni. Enkä yritä paskan vertaa. Kuules, läski. Mä tulin hoitamaan sinut ja sinun poliisiystäväsi. Missä he ovat? Vitu tästä. Vittu, on hyvä kamo. Sä ja Tempeni Tempenistä, vitun näin poliisikavereista ja vitut poliisista. Aina tota samaa paskaa. Kato sä koko maailman itelles. Mä en yhtään mitään. Smoke, mitä sä... Minä teisösi, olen onnistuja. Minä olen koskematon. En vältä vittuakaan. Vitut kaikesta. Jätkä, mitä sulle tapahtui? Vittuako sua kiinnostaa? Okei, hoidetaan paska pois alta sitten. Smoke, mikä sai sut tekemään se, mitä sä teit? Huumeetko? Minä sain otteen rahasta. Voivasta. Ei välttä paskan vertaa. Vittu. Miks et sä vaan lopettanut? Me oltiin perhettä, jätkä. En voinut puhuta, oli pakko. Näin sen mahdollisuutena. Loukumaan pois, kaikki muistavat nimeni. Big Smoke! Ei hit.